hassi hassi. Kuuluuko? Juu. Hyvä. Oh, pudotettua freimejä nolla. Hyvä. Mikä siellä on loraaja? Juomaa muki. Vai niin. Minäkin laitan juomaa mukiin. Niin sanotusti. Mikä? Toi oli kyllä aadevarma. Tai sitten joku muu piereskellä siellä. No, mutta ei se voikaan olla teemoinen. Nuon, hetkinen. Tulli. Miksi tuo näyttää tuon tolleen? Minkähän paikan sitä laittais? Hetkinen. Niin joo, tuosta mä olin silloin viimeksi puhe jo. Minkähän paikan sitä laittais? Hetkinen. Miksi tuo näyttää tuon tolla lailla, saatana? Meikä se ennätyslista-sivustoskin on jotakin, kun ei sivustolla muka saada yhteyttä käteemme. Löytääkään se edes tuota. Ai. Perkele, kun on ziljoona ikkunaa auki. Mikäs järvi täällä on valittu? Mikä tämä? Mitä on tämä? Että 7.10. on tullut versio 1.1.5. What? On tullut uusi versio vai? No kattoo justi. Perkele, pitääkö se ladata ja päivittää ja pelata sitä vai mitenkään AD-netti? Hää? Niin, että kun tässä on tullut uusi versio. Propilikista vai? Niin, ilmeisesti. Niin, Timo ainakin sanoi. Mitäs no, miten se vaikuttaa sitten? Onko ne uusia jotakin? Katotaas. No, mitä siinä on? Lukekaa. Minäkin katson täältä. Se on päivitys, eli pitää olla asennettuna 1.1, joo. DX11 rajapintaa, grafiikat käyttää. XP käytti sitä enää tueta. Voi vittu tätä nettiä. No ei, siinä nyt oikeastaan näköjään oo mitään erikoista kumminkaan. Sanoisin, että ei varmaan kande ees nyt ruveta päivittämään kesken kaiken nyt, kun on servukin jo. Kun ei tuossa ole mitään semmoista uutta.
Niin. Tuossa on vaan tämmöisiä teknisiä juttuja lähin. Pelataan niin, tällä. Siinä on yleensähän se on niin. Toi ei ole mitään kontenttia lisää, niin turha siihen nyt tässä vaiheessa vai päivittää vaikka huomiselle sitten, jos huomenna pelataan. Niin. Kuuluuko mun ääni edes? Kyllä kuuluu. No kun teidän ääni rätisöi niin perkeleesti. Minun on ainakin valmis. Ottakaa hetki, minä kirjoitan yhden viestin loppuun. Minä voisin laittaa... Miksi tuo näyttää tuon noin? Mä pääsin odotella sillä aikaa vilkaa sen tuota Forestin kartta, että me ollaan siinä tällä hetkellä. Voi perkele. Minkä kohtaa? Se on niinku siitä, jonkin verran siitä veneestä oikealle päin. Timo muuten, hei. No? Kuis vituttaa, kun tota noin Zero kokonaan. Mikä? Ode pätkäs pahasti. Joo, siinä kohtaa sopii. Zero kolo. Sori, mä voin mitään vielä. Niin, se kokis. Silloin, joo. Vittu, mikä viive teillä, tai sitten mulla, en mä tiedä. Mikä ihmeen viive, entäs mitä viivettä? No kun mä lopetan puheen, niin menee varmaan 5 sekuntia ennen kuin te vastaatte. Jaa. No nyt kyllä meni. Minä oon valmis. Joo, niin minäkin. Joo. Pitäisikö mun heittää seinälle vielä linkki tonne Facebook-seinälle? Ah, oh, bleh. Cordon bleh. Cordon bleh on saatana hyvä. Vittu, kun rupes tekee mie. Mikä hito oikein menis edes? Tuosta tuli viimeisiin. Minä menen siihen, paitsi että... Jaa, ei, oli se minä. Mä katsoin, että mä juoksin itteeni perässä. Oli vaikea selostettu. Intuitiolla tuonne. Eikös me tää ollut se, missä Santerin kanssa kaarattiin pohoja? Joo, Santerin. Santerin kanssa. Vittu minä käyn sanon. Sitruuna Santerin. Intuitiolla tuohon nuo. Minä menen intuitiolla tuohon, tästä mitään kuitenkaan tuu. Eka kaala. No, hävitty peli. Olikohan tää niitä... Siiman katka-asioita. Vittu, kun ei näe noita ennätyksiä. En tiedä, mä heitän tuonne vielä. Julkaisen tuonne. No. Ei saa manata live-streamissä, perkele. Ai niin, tästä asiasta kolmatta laittaa tallennus päälle, jos sattuu, että tulee jotakin kala. Pistä nyt tallennus päälle sinäkin. Niin jos niin Jussi ei saakaan tästä rahaa, kun Ade kiroilee. Ei se mitään haittaa, vaikka kiroilee. Kulli. Mulla on 2 visua jo. Vittu, kun mua häiritsee, kun mun sivusilmä näkee toiselta näytöltä tämä striimi, kun se tulee viiveellä, niin mä katsotaan, kuka saatana nykii tuolla toisella näytöllä. Vittu, pitää ottaa käsi eteen, että mä näen sitä. Sen takia... paperi siihen päälle. Niin voisi. Paperi. Brrrr, sitruuna. Miks et sammuta sitä näyttöä siksi aikaa? Niin. No, siinä on mun kaikki informaatiot näkyy. Mikä vitun informaatiot? Kuten esimerkiksi katsojamäärä, joka on tällä hetkellä 0. Niin. Onko niitä tärkeä tietää? Informaatio. No ja sitten kun tuossa on tuo chatti, että jos joku jostain syystä sanoo chatti, niin tässä voi olla, jos se yksi tyyppi, niin mä en tiedä kuka se ees on, niin... Niin, kun se oli kommentoinutkin jotain. Niin, mä ajattelin, että jos joku tuonne jotain kommentoi jostain syystä, niin... Kumminkin Antti. Laittaa chat. Ei se Antti ole, kun se se on mistään tiennytkään vielä mitään, kun se on jo kauemman aikaa ollut subscribe-ajana, se tyyppi. Nyt vai? En mä nyt kerkiä.
Aha. Mut jos mä piisataanko siinä sen verran, jos mä käyn siinä kartin tykönä? Ei. No okei. Okay. PRP-pojat, saatte vähän handicappia. Joo. Ei haittaa. Minä vaihan paikkaa, kun tuosta ei tullut yhtään mitään. Koita mennä tuonne. Mä en tuolla ollutkaan tässä mopissa. Heti joku pikkusin tiedotos. Kun vaihtoo... Kerrankohan pohja tästä vaan. Se on hyvin todennäköistä. Irtos. No ei nyt jumalauta. Mikä... Kairasin pohja. Niin mä vähän ajattelin, typerää kun laiturin nokkaa nokassa tuossa tota niin kairaa, niin kairaa pohjaa. Se vaan on niin matalaa tuossa. Jes, ensimmäinen kala. No ei oo vielä ainuttakaan. Pieni kuin perkele. Ei ku hetkinen muuta. Jos katsoo tuolta. Ei, on mulla kaksi katsoja. Ketkä katsoo, en minä ainakaan. En minä tiedä, ketkä katsoo. Kai se varmaan näkis tuolta, ketkä katsoo. En mä jaksa penko. Pitää kalastaa kalo. Niinpä. Oho, mikä siellä nyt? Mitä hitto, onko täällä siikaakin, jumalauta? En tiedä, mulla ainakin nyppi ihan saatanasti, mutta... Kattoin taas tota inforuutua. Ei oo tää striimaajan elämä helppo. Jumalauta. Kalakki jää saamatta. Joo, mä katsoin, että mistä saa halvimmalla. No vittu särki. 49 grammaa. Tää no, on mulla kyllä hävitty. No mä sain särjen 49 grammaa. Ja Timo sai jonkun. Jaha. Ei täällä mitään kalaa oo tullu. Niin. Ode kuulostaa rikkinäiseltä robotilta. Kyllä. Ahven 151. No niin, nyt rupes sentään tulemaan kalaa jonkun verran. Vievät vaan mun synteettiset kaikki saman tien. Voi vittu. Ois se Arden voinut vähän enempi handicappia antaa. No ihan tarpeeksi, kun mä juoksin kahdesta pihalla. Ahven 221. Nyt no jumalauta, mutta vedätte nuonin sua kalaa, niin... No niin, niinhän mä sanon. Tähän se Timo opetää. Kokaiinia. Ei Coca-Cola. Kuinka paljon te vielä tarvitsette handicappia? Ei yhtä. Ihan vituusti. Se yleensä, mä oon huomannut kyllä, tai se aina läheskään, mutta niin, niin aluksi mä niinku pääsen vähän johtoon, ja sitten kaikki rupee kiskomaan jotain helvetin monnia sieltä. Monnia. Kaadanpa pauku. Oho, ahven 126. Kiiski 40 grammaa, oho. Oho. Nyt lyöt kuule rahoiksi. Vitu särjit, saatana. Pylly. Voisi kullipylly pillukauppias. Ei se haittaa, että särkiä tulee, mutta se voisi olla 10 kertaa isompi.
tulisi edes jotain. Taitaa olla paikan vaihtopojat. Niin se on. Niin se on. Oi perhää, mähän häviän pian tähän. Jos et ole vielä sanonut yhtään kalaa, niin mä oon mennyt johtoon siinä tapauksessa. Okei. Niin kuin niin tuo väliaikatiedon jälkeen. Mutta en paljon. Puoli tuntia sitten. Tää siinä nyt tölläkin kilise. Anteeksi, olen kännissä. Hyvä. Hyvä. Mutta on helpompi opettaa juomaa kuin Julla. Ei sua tarvitse opettaa. Kaksi katsojaa. Ketä te olette, perkele? Niin, kertokaa nimen. Sitä ei itse edes tajua, että tämä on niinku live. Niinku, tai tietää, että se on live, mutta niinku, ei tajua, että voi puhua noille, joka kattoo. Hämärä. Kai mä voin. Ai mitä sä voit? Ernesti Bernhardilainen ja joku tissiketopää siellä. Se voi olla. Miks mä kuulin oman nauruni jostain? Luuppi. No vahingossa klikkasin tuon YouTube-homman auki. Vahingos. Sinä sun vahingot. No ei tuosta nyt mitään tuu. Ei sitä mitään tuukkaa, mutta se on vaan niinku hämärää kuulla, kun itse nauroi hetki sitten ja sitten heti nauroi uudestaan siellä niinku toisessa päässä. Kaasupullo on kittä kohvinkeitin. Kyllä. Voi kulli. Kiiski! No niin sehän tästä puuttuu. Kirjoittakaa nyt chattiin ihmiset, ketkä siellä nyt kattoo. Niin tiedän kuka siellä kattoo. Tuokaa itsenne ilmi, niin sovitaan treffit. No siitä minä en tiedä, mutta... Tai sitten ei. Mä treffit. Minä vastaan miesasiakkaista. jos siellä on jotain kauniita naisia, niin Timohan niinku kyllä kaipais sellaista. Äijää. Okei, Timolle naiset, mulle miehet. Niin. Mikä siuksi? Että sellaiset, jotka on ihan varmoja omista sukupuolestansa, niin mä voin ottaa nekin. Se on kiva. Eikö? Meillä on niinkun kaiken kattava palvelu. Oo. Jussin täyden palvelun pelikanava. Niin ihanasti. Taas tuli häiritä tuohon Aden puheeseen. Jussi, pyydän anteeksi, nettini on helvetistä. No ottakaa nyt siihen koukkuun kiinni. Niin kalat, ettekö te nyt ymmärrä? No kun ne repii ja rykii ja kaikkea, mutta ei tarttu. Rörri. No nyt saan pitkästä aikaa kala. Oi perse. Ahven 79. Kyllä Timo taitaa voittaa tämä. No tai sitten Aade. No, en todella. Mä oon teistä kaukana. Mikä sieltä nyt tulee mukaan? Mulla taas on eri värinen pää. Ahven 163. Hetki aikaa oli hiljasta. Sitten rupesi rykimään ja repimään, mutta mikä ei tarttunut. Ja... Nyt rupes taas tarttumaankin. Seipi. Eikö ne ole aika pieniä? Joo. Kolme katsojaa, mitä ihmettä? Oho, Jussihan vetää väkeä. Mähän saan pian sentin rahaa. Jee. Juhlistakaa me yhdessä tätä Jussin suurta menestyksen ensiaskelta ja silleen. Se olisi helvetin ahdistavaa, jos niinku yhtäkkiä niinku jostain ihmeen kumman syystä niinku olisi hirveä YouTube-julkis. Mua ainakin rupesi ahdistamaan. Niin, oikeesti olisi hirveet. Ihmisiä olisi sun oven takana, pyytäisi nimmareita ja yhteiskuvia ja silleen. Niin. Se olisi hirveet.
Sitruunu. Ainakin tuolla Amerikan maalla se on mennyt ihan typeräksi, saatana, tuo fanittaminen, kun ne, no, ne tekee kaikkia, niin kuin mukamassa fanit, niin kuin tulee noitte vähänkin isompien YouTube-ihmisten niin, tontille ja svattia lähettää ja heittelee kananmunilla ikkunaa ja taloa ja jokut murtautuu niiden kämppää ja kaikkia tämmöistä näin. Heti jos ne saa tietää, missä joku asuu, ne rupeaa ahistelemaan Amerikassa. Onneksi ne on Amerikassa. Pitää muuttaa johonkin bunkkeriin. Se on, mä muuttaisin kyllä muutakin bunkkeriin, jos vaan jostain bunkkeriin saisi, jos olisi hyvä netti. Niin. Milloin mulla ei ole väliä, kun ruokapalvelu pelaaja netti löytyy? No ei sitä ruokapalvelustakaan, kunhan Alko on lähellä. Niin. Se on semmoinen kätevä semmoinen maanalainen tunneli, joka vie sinne Alkoon. Että on semmoinen oma privaatti, semmoinen justi se hyperluuppi saatana putkilo, mitä ne on suunnitellut niin kuin näin, niin semmoinen olisi, että pääsisi pariskymmenessä sekunnissa Alkoon tuosta ja pariskymmenessä sekunnissa takaisin. Se on siisti. Jussin utopia oikein. Oi. Vittu 4 grammaa! Rammaa. Varmaan painaa syöttikin niin paljon kuin tuo kala. Ei ku ero. Kun saan kerran, tiedän sen jussimaisen fiiliksen. Mikä se semmonen on? Väänsin yhdyttä he virte he omat sanat. Vittu, minä niitä vääntänyt, mutta kuitenkin. Taas seipi, mitä vittua nyt? Tulis nyt kalaa. Ei. Outo kalastuspeli, kun ei tuu kalaa. Sä et osaa. Sulla on vaan huonot refleksit, koska olet kännissä. En mene vielä niin kännissä. Mä oon jonnut vasta kuin vähän päälle puoli. Ahvenesta 38. Ja mä en oo kännissä. Mä juo. Juoppa. Joo, Coca-Cola. Tumataan paukkua. Tai en ota vaan kaaran. Ja nuolaisin pulloa. Noin. Olen pieni. No, pullo vain. Pilloa. Mistähän johtuu, että kaikki meidän puheenaiheemme keskittyy tuonne navan alapuolelle? Jaa. Kuka nyt puhuu navan alapuolelta? Kuka puhuu navan alapuolelta? Vittu alahuulista lähtöääni. Alahuulet väreilevät ja tuottavat outoa ääntä. Jee, mun isoin kala tähän mennessä. Wiu! Oi perhän. Hävitty peli, kyllä mä nyt katso, näin se aina menee. Mä oon aluksi johdossa, sitten mä tipun vähän hännille saman tien. Tai en saman tien, mutta jossain vaiheessa. Älä yleistä. Yleistämpä, koska se on hyvin harvinaista, että minä voitan. Vittu, täällä on joku saatana aggressiivinen pornokärpäne. Porhokärpänen siis, mutta... Hirvikärpänen. Ei joku porhokärpänen. Kyrpäkärpänen. Voi ristuksen kiiski. Onko tää semmosiakin? Äiti ei kolla alhaalla niin, että ajatuksia saa kuulla. Toki tällä kiiskiäkin mukaan? Joo. No, ei tullu vielä vasta. No, haasta sitten vittu. Kyllä nuo on huono saanti meikäläisellä. Niin kuin aina. Niin. Alku lähtee hyvin, loppu menee päin. Ei mitään. Aluksi Jussi sai joka puolelta, pesää tuli kaikkialta, mutta sit se vaan jäi. Niin.
Sitten toiset saa isompaa pesää, niin sitten ne voittaa. Mä kuulun, että tässä asiassa kilpaillaan pienemmästä, mutta okei. Okay. No, jokaisella on omat kriteerit. Haista Timo, Timo. Timo haistaa jo Timon. Ei Timon tarvi haistella enää Timoa. Kaikkien pitää haistella Timoja. Oho, no nyt tulee iso kasa. Kasa. Kala. Ei, mä saa. Mä en saa nää ketäänkin. Mun suurin kala on 221 ahven, joka tuli aikoja sitten. Tämä on mun sijoituksessa kans ykkönen näköjään. Kannattaa käyttää keltas. Kuka soittaa mulle keskellä yö? Ei nyt oo yö. Jos olis. No tuskin kukaan soittaisi, jos ois. Mistäs tiedät, kuule, mulla on yöllä vasta käykin flaksi. Niin, sen takia kun on pimeä, ei näe. Viiät sä, mun näössä on jotain Ei vaan sieltä, kun ne muut ei näe. Niin, että vihjaaks, että mun ulkonäössä on jotain vikaa. Ai mä kuulin tän näössä. No ehkä vähän, ehkä vähän. Ei hirveesti. Vähän? Onko tää taas tämä, että mä oon niin paksu vai? Vähän ehkä. Vähän ehkä paksu. Joo, oot sä kyllä semmonen pelottava ihminen muutenkin. Pelottava? Mä oon täydellinen. Täydellisen pelottava? No ei. No pitää olla vähän, ettei aivan pitää olla vähän täydellisen pelottava. Mä olen aivan täydellisen. Vittu kun iso kiiski. 55 grammaa. Miten se aina käykin näin? Oikeesti se, tää on joku trendi mulla oikeesti tässä pelatessa, ratio. Että niin. Aluks meidän johtoon, sitten tipun helvetin pitkälle hännille, jonnekin. No Timo veti tuolta joku hauen. Jep. Niin. Pitääkö munkin ruveta käyttämään joskus jotain muuta kuin delfiinivapa? No, vavasta 5, mutta ainakin pilkkiä voisit vaihtaa välillä. No on, sillä vavallakin väliä. No niin on, käytä sitä ärsyttävää, niin kuin minäkin. Käytä sitä ärsyttävää. Mikä oli ärsyttävää? Mä en edes muista. Niin kauan kuin mä oon käyttänyt jotain muuta kuin delfiini. No se on se vittu lohivapa. No mikä vittu se oli? Monetko se on sitä oikeanpuolimmainen? Toisiksi oikeanpuolimmainen. Eli toinen oikealta. Mä muuten opin eilen, että 1600-luvulla kiikkeliä kutsuttiin hauskalla nimellä. No. Häiritsevä osa. Kiva. No. Pulung, pling! Morjens. Joku saatana sanoo mulle moi. Katsoji on karannut, saatana. Oho, tulkaa takaisin. Te ne kuulee enää, kun niille puhuu, kun ne on mennyt pois. Joku siellä kattoo vielä yksi ihminen. En tiedä, kuka kattoo. Kuitenkin Timo kattoo. No stalkkaa mun striimiä, että mitä kaloja mä saan. Joo, ihan selvästi. No mitä, Timoko kattoo meidän omaa ei striimiä vai? Voi vittu, kun oli pieni kiiski, voi vittu. Tää on kyllä niin lujaa hävitty peli, että ei mitään järkeä. Kuinka voi hävitä lujaa? No näin. Ei sen puoleen, onneksi mulla on viinaa. Otapa siis, kaadapa paukun.
Kai sitä pitää seuraavassa mopissa ottaa järeämmät aseet käyttöön. Vai että järeämmät aseet se uusi? Järeämmät sitruunat. Sitruunakoukku ehkä sillä tulee. Sillä tulee happamia kaloja. Happamia kaloja. Happamia kaloja. Onks pakko kuulostaa ne humalaisilta olematta, tulematta perseeseen? Kyllä. Ihmettelee, että mulla ei kiiskää vielä tullut. Apua, musta tuntuu, että joku näkee mut. Se on kyllä ihan hirveää, jos joku näkee sut. No kun siitä on about puoli tuntia, kun mulla vaihtui hiustenväri ja joku tuli sanomaan mulle nyt, että mulla on hieno väri hiuksissa, silleen apua, kuka näkee mut. Veristuksen kiiski. Nyt sitten rupes tulemaan jotain paskalaa, saatana. Paskala? Niin. Paskala. Palappa. Oho, kappas mä saan Timo kiinni. Oi perha. Mä en saa ketään kiinni. Kaloilla. Saatanan kilo haitari. Haitari? Niin. Ihan niinku sä olisit haukkunut mun persettä. Tuskin se vaan kiloa painaa. Ei, mulla on iso pylly. Ade on pyöreä ja pehmoinen ja lämpöinen ja ihana. Perkelee kalat. Mä en sanoa toukat. Aattelen sitä mun syötiä, että onko se syöty, niin mä sanon perkeleen toukat. Aattelen, jos ne toukat syökin ne kalat eikä toisinpäin. Sitä paitsi, tää ei se ole toukka, tää on synteettinen eläin. Miten mä sanoisin? Eläin. Synteettinen eläin. Älä nyt sekua. Taas kattoo kolme. Mitä vittua tapahtuu? Mä oon melkein julkimo. Ei pojat siellä katsomassa. Ade kaipaa kikulia. En kaipaa. Minä kaipaan vain lämmintä kättä. Wait, en mä oo mies. No joo, unohtakaa äsken. Joko nuo ei tajua... Tai sitten, mitä? Jaa, on sinne joku kommentoinut. Nyt kun tajusin oikein kattoa tuonne päin. Kulli. Nyt tulee kalaa ylös, nyt mä voin laittaa tonne jotain. Miksi nostat vaan noin pieniä kaloja? Paskoja kaloja, nosta isompia. Meitä katsoja ei kiinnosta pikkukalat. Kuka vittu? No... Mä oon niin huono. Oho. Huono. Jussi on huono. Niin Jussi, vedäpäs nyt vähän isompaa, vähän niinku Timo. Vitu seipi. Ah, mitä? Vähän isompaa niinku Timo. Niin vedä Timo sieltä aukosta. No, ei se mahu. Ne ei oo niin iso kaira. En kyllä mahtuisi itekään. Kyllä ehkä... Jussi nyt heittää läskivitsiä tää. Ehkä pää sieltä vähän puikkaisi, mutta se ei paljon auta. Tuskin pääkä. No... Ehkä justi. Kyllä se sulaa, kun tarpeeksi kauan työntää siitä, niin sulaa se reikä. Hyi! Joo, hankkikaa huone. Ja huore. Missähän olisi halvin paikka? Aden bordellissa. Ei sillä ole kuin yksi semmonen niin kuin, joka on niin kuin tarjolla, niin pitää olla enempi valikoima. Kyllähän mulla on valikoima. Niin, Teemu ja sinä. Ei, kyllä mulla on enemmänkin valikoimaa. Olen laajentanut kantaani. Oho. Kyllä nyt tulee rökäletta. Niin kuin ei edes naista voita, voi vittu. Voita vittu, voi vai, häh?
Margariini. Kun mennä vetämään toinen hauki. Mä haluan margariinia. Ei kun kalasa. Vittu. Ei, mulla menee taas ajatukset ihan sekaisin. Ihan selvästi, joo. Niin, että Timo, oliks aivan pakko? Oli. Jasso. Mitä Timo teki? Niin veti haue. No kun Timo on vanha kalamies ja puuseppä. Se on hyvä yhdistelmä. Toimii post-apokalyptisessa tilanteessa. Kalaseppä. Kalaseppä. Kaluseppä. No jos on, pitää olla puuseppä ja vanha kalamies, niin se on joko sitten kalaseppä tai puumies. Puukaluseppä. Puukala. Puukalukalakala. Seppä. Tikusta asiaa ja chilleen. No vittu, minä lähden rannalle täältä saatana enää mitään. No vittu, syöttikin on mennyt. Vielä kerkiä. No te nyt kerkiä, että ei tarvi edes keritä. Minä lähden juoksemaan. Joo, hävitty peli joka tapauksessa. Äsken oli 3, nyt on 1. Mitä nuo on nyt katsojat tuolla? Onko mä liian sovinistinen vai mikä on homman nimi? Ne ei tykkää, kun sä heität läskivitsejä. Ei ne oo vitsejä. Kaikista pahimmallinen, mitä sanoa. Ne ei tykkää, kun sä heität läskivitsejä. Ei ne oo vitsejä. Mua ei jaksa kiinnostaa, kuule. Katsos, jonkin verran kaloja tuli kalasteltua. No tuli joo, sulle. Tai ei mulle. Viittä eri kalalajia. 4. Katotaas nyt noita Timon kaloja. Kattellaan Timon kaloja. Ja aika lailla painoa. Siinko? Seriously? Joo. Puolella kilolla kiiskiä, sillä lailla. Oikeastaan nuo hauet ei painanut mitään tossa. Niin kuin jos ajattelee Timon noita muita kaloja, niin nuo hauet oli vaan pieni osa. Loppujen lopuksi. Niin on. Mutta mulla oli isoin ahven, haistakaa paska. Mutta kusii tupakkitauko. Selvä juttu. Koska kusettaa niin vitusti, niin pitää käydä tupakilla. Käy nyt sitten, mä jään tähän. No niin, sillä striimi-ihmiset, joka yksi joku saatana kattoo siellä, niin menemme tuonne tauolle. Niin kuin, no, vittu justi ja mä sanoisin. Joo. Ade jää tänne pitämään omaa monologiaansa. Ade lukee uutisia tässä välissä.
Ei, Timo. Mikä nyt on Haukilahti kattottu? Mikäs hiton mesta tämä on? Täällä on ainakin kala. Tämä oli sen kanssa aika kohtuu iso lopulta. Nyt kyllä täytyy sanoa, että niin se on tuo joo. Me ollaan hyvin huonosti tuossa koskaan oltu. Taisi niinku olemme siellä oltu, mutta vähän huonosti. No ei ainakaan usein joo, kun me ollaan yritetty katsoa noita hyviä paikkoja. Kyllä toi mulle kävi siinä mitään. Musta niin saatana laiskalta, kun mä makaan. Mitäs täällä porukka pelaa loo tuolla netissä? Mitä pelaako joku saakeli oikeesti? Tuo on kyllä tuo, hitto mikä se... Niin Five Nights at Freddy's, mitähän se niistä pelaa tuo yksi. Niitäkin on... montakohan niitä on jo. 3 ainakin. Paha sanoo. Sitä ei välttämättä mihin nää kovin pimeäs pelaasi ja kovin lujalla ne äänet ainakaan. Ei sitten. Siinä vaiheessa kun se Nalle hyökkää tulemaan sieltä jostakin piilosta, niin hitto siinä on kova ääni. Jussi jäi nyt taas johonkin. Onkohan tuo satanen ennätyslistaa kokeile kaatunut vai mikä onko ei? Mikäs tuolla on viralliset ennätykset? What? Niin, tää on vissiin joku Team Kiiskenairaaja. Tää on jo varmaan joku NS-servusivusto tai joku. Tervetuloa Jussi striimiin. Jussi, älä tuu noin känniin. En oo kännis. Niinhän ne kaikki sanoo. Ketkä kaikki? Kaikki, jotka on kännis. True. Yksinkertaista. No te ainakin on kännis, koska sanot, että se ei oo. En mä oo kännis vieläkään, en mä juo. Niin, eli sä oot kännis, sä oot juonut ihan vitusti. Pepsiä ja viskiä ja kolaa ja patteria ja Jägermeisteria ja kaikkea sellaista. Sori, mutta kun en. Harmi. Olen kattonut ton kaarta, että päästään. Kattoin. Parikin kertaa, en kyllä muista edelleenkään, mutta mennään vaan. Äsken toimi kyllä intuitio vähän turhankin hyvin. Olisikohan tuossa johonkin noiden saaterin paalujen kohdan syvä paikka? Eiku hetki, mistä tämä oikein alkaa? Sinä ja sun paalut, saatana. Minä ainakin menen tuohon. Minä menen tuonne. Vittu, mä hahmotin tää aloituspaikan, mä päin vittu. Ehkä mä aloitan tällä ja vaihan sitten järeämpään. Kokeillaan tuo. Jööti. Nyt on 2 katsoja. Ja itse 2. Tunnustakaa, ketä olette. Toinen on ainakin Timo ja kuka on toinen? En oo kattomassa. Kuitenkin on Timo ja Are vaan kattomassa. Luuletko, että mun kone jaksaa pyörittää? Jaks. Paska. Mitähän kalaa täällä on? Kohta sen näkee. Gunbombersi jaksais pyörittää kyllä Aren läppärikin kyllä helposti. Paskat jaksais. Kyllä jaksaa. Mitä vittua se edes on? Me voimme linkittää Timon kanssa sinulle hyvin paljon kivoja pelivideoita. No äläkää nyt perkele, mä jaksa kattua. Traileri. On se ihan hauska peli, pitäis vaan saada servuja sinne.
Eka kala. Oli muuten sorva. Eka kala, oho, jos se on kiiski. Mikä kala oli? Niin, no ei ookka. No, mulla ei ole vielä mitään. Oli ihan vittu peli. Voi vristuksen vittu. Haista koira paska. Mikä nyt pitäisi tätä tietokonetta? Sängyssä on vaikea datailla. Ei ja sänkyä se... siihen ole tarkoitettu. Mikä sänky on tarkoitettu? Nukkumiseen, nukkumiseen. Ja panemiseen. Kuka mittu panee oikeesti sängyssä? En mä aina. Se on sunne mukava kohde. Kyllä sitä välillä voi olla seikkailuhaluinen ja käydä vaikka jossain muualla sängyn ulkopuolella. Mä oon ikinä ainakaan sitä tehnyt sängyssä. No sinä onkin sinä. Niin. Vittu kun äsken joku nyppäs lujaa, mutta en mukaan saanut tarpeeksi nopeata reaktiota. Se kun tää mun humalatila tarttuu kaikkiin muihin telepaattisesti. Jos kypen välityksellä. Se oli... ja että kuhaa täällä ainakin. Alamittaan. Mitä? Perkele. 390 grammaa niin kuhaa alamittainen. What? Mikähän siinä on se raaja? Olisiko 400? Kätteen meitä. Okei, täältä ei tuu kyllä mitään. Käytä nyt tää syötti loppuun. Sitten mutta on järeämpiä paskoja esiin. Rogue shit. Kumminkin tuo kuha pelotti kaikki kalat pois saata. Juha pois sieltä reiästä. Ei! Vahingossa tuikkasin reikä, mutta nyt vaihtuu. Jussi sängyssä vahingossa. Ei vittu perkeleen kyrpä. Ei täällä varmaan mitään oo, mitä tällä saa. No kyllä on vaihio. Oo. Ah, mun hiukset tuoksuu hyvälle. Kemikaaleille ne tuoksuu. Vapautat alamittaan sen 357 grammaa niin kuha tällä kertaa. Perkele! Niin onkin kemikaali, mä just väreisin tukan. Niin, sen takia mä sanoinkin, että ne haisee kemikaaleille. Mutta no hyviä ei kemikaalei. Ei oo. Paskaa, kun ei tuu paskaa. Ummetta. Sun pitää heittää aktiivia jogurttia sinne reikään, niin se toimii sitten. Ruikkua kuplii pinnalle, hyi helvetti. No ainakin tulisi jotain siihen pinnalle. Ei mennyt ihan noin epätoivonen on. Tästä tulee hauki, mä tiedän sen. Jussi Maisen fiiliksen. Voi vitun pornokärpönen, kun se yli aggressiivisesti puskee itse. Se kuuluu vaan niinku sieltä ympäri huonetta, kun se lyö päätänsä joka satanan kelloon ja tauluun. Bling, blong, blong, blong. Kai, bling, blong, blong, blong. Kypärä pääs sitten kerran. Kun... no aivan selvästi, kauhean kilinen kolina joka puolella haristaa perkele. Kyllähän tämä pitäisi kestää 3,5 kiloon painoa tämä siima, mikä menee tähän delfiinivapaan. Jep.
Paitsi että hauki kyllä puroo delfiini, voi vasta helposti simman poikki. Niin, mutta kun ei oo purru vielä, niin sitten kun se puree, niin sitten mä vaan. Mut sit sä menet hyvän pilkin. No sinä sun pilkkis. Pian, pian nää oikein, miten jäljessä on teitä. Mä en nyt saa oikein kalaa. Mä taidan olla viimeisen. Niinku mä en oo saanut mitään muuta kuin toi yhden. Ei mulla kakku tuo yksi. Ei mulla kakku tuo yksi. No nyt tulee ehkä toinen. Jee. Hän. Vaikeaa. No ei ristus, jos täältä rupee tämmöstä kalaa tulemaan. Nyt mä häivyn niin helvetin äkkiä. Älä luovuta reikää liian helpolla. Minähän luovutan, jos minä haluan. Et halua. Mä olen kunnianhimoinen. Minä haluan jotain isoa ja suurta ja painavaa ja liukasta. Eli kirjolohta. Saako täältä sitä? Ei varma. Perkele, pitää kun oikeasti katsoa järven tiedot tässä välissä. Ei muuten saa, haistakaa kylä. Kylä? Ade, eikö sen oikeasti parempaa keksin? No vittu ei. Tästä tulee fisuja niin perkeleesti. Älä tuu, kuka onkaan mun vieressä, älä tuu siihen. Ne on minun kaloja. Kyllä tää paikka näyttää niin heikolta, että... Joo. Samaa mieltä. Täytyy vetää kaatokenni, ei auta muu. Mä en löydä oikein hyvää paikkaa. Paitsi hei joo, tuolla. Juoksen läski lapsi. Ei se jaksa. Mä sanottiin jo eilen paha läski vitsi, mä en jaksa kuunnella enempää. Hihi. Ja se ihme kyllä se ei ollut just, mä sen sanoin. No älä nyt sinne juokse. Perkele tulee pientä paskaa. Haistakaa paska pienet paskat. No kun ei tuu sitäkään. Jussirage.fi. No vittu, kun tulee niin semmoista. Katsojasi ovat raivoissaan tästä epäkohdasta. No ei oo. Ja kiiski. Paskat se mikä kiiski on. Siinä luki ahve, mutta jostain syystä mä sanoin silti kiiski. Joku se on kännis. En mä oo kännis. En mä oo juonu edelleenkään. No Coca-Colaa oot juonu. Siinä on kokaiinia. Coca-Colasta ei tuu känni, vai mitä Timo? Ei tuu. Niin. Tulee. Helposti. Oho! Joku tulee. No ei vittu. Tommonen pikku paska, mitä ei edes huomaa, se tulee perseestä pihalle.
saatana. Lisää. Mitä sä Jussi oot vetänyt noin suurta by the way? Suurin kala ahven 238 grammaa. Niin se oli tosiaan niinkin suuri. Asia kunnossa. Niin, ei mahtuis minnekään. Mutta kun kylmä laatikko. Mihin? Kylmälaatikkoon. Kuuli jokin kylvelaatikkoon. Silleen jaa, no viljelen nyt vittu. Irtosi. Haista vittu. Nyt tuli kala. Ei jaa, ei se ollutkaan tuo isompi. Voi pillu. Pillumarei. Pillumarei. Nyt tulee iso kala. Tää on ahven 422 grammaa. No haista paska. Sniff. Oli muuten perkele iso ahven. Joo, pääsit mua johtoon. No kun mä ettinkin koko saatana alkupelin hyvää paikkaa, niin mä lopulta löysin sellaisen. Hyvää paikkaa ei löydä, jos ei siinä saa kalaa. Mitä vittua? Siltä hyvää paikkaa ei löydä, jos niin kun on liian vähän aikaa siinä paikassa. Kyllä löytää. Pari minuuttia per reikä riittää. No on kyllä tylsä reikä sitten. No reijät ei kovin teräviä oo yleensä, mutta... Joten en mä tiedä, minkä teroottimeen sieltä sä tykkäät värkkiä suuhun. Semmonen kynän terotin, se on ihan kiva. Sopivan kokoinen ja niin poispäin. Mutsi varmasti tykkää, kun mä puhun tällaiseen täällä raskovaan ääneen. Ihmettelen, että mitä se oikein keskustelua keidän... Joo, se on Erra jo aiemminkin teidän juttuja kuunnellut, niin... Se vaan tykkää. Johoho. Pian ne menee muuhun. Ei pelkoa. No meni jo. Korvan kaivelutauko. Korvan kaivelutauko kuuluu tsih saman tien sieltä. Ei oo nyt kuule enempää kolaa mulla tässä. Kaada kolaa sinne korvaan niin lähtee vaiku pois. Joo, hiilihappoja korvissa. Niin. Miten nautinnollista. No se toimii. En oo kokeillut, mutta olettaisin, että toimii. Mä en luota sun oletuksiin, bro. Perkele! Muutama helvetin monta auringonsädettä tulee tuolta. Rautaketonen. Rautaketonen, mikä vittu se on? Eikö sä muista? Ei. Sitä mainostettiin radiossa plus... Mainostettiin joskus radiossa, me kuultiin se. Me naurettiin ja sanottiin, että sä oot varmaan sitten sinne, kun sä oot tuohon rautapää muutenkin. Joo. Se on johonakin vähän ennen Ilmajoen keskustaa, se rautaketon. Kumpi toi teistä oli? Minä. Ja Timo aikaisemmin. Aha. Mun kalansaantini hidastuu. Voi vittu.
toisinaan se jotakin saatanan kalaa. Timo vetää se 3 kiloa jonkun kalan sieltä hauen sieltä reiästä pitkälle. Plöts vaan. Onneksi Jussi sä oot melkein hauska. Mm. Perkele. Iljaista. Ahven 326 grammaa. Miu. No niin. Siinä on jo kalan kokoon. Ehkä sitä voisi nuolasta. No nuola se hyvä herra. No en minä halua nuolasta, kun se pitää kokata eka. Muuten tulee joku saatana kalamonella. Jaha, tästä spotista loppu affenet. Jaha, tuli sieltä vielä. Joo, no ei tää mua ahve, mutta kelpaa. Tuolta Jussi kuulostaa, kun se saa. Ei, kun se on justi, kun laittaa ilman kumia menemään tuonne reikä, niin kuulostaa, vahingossa. Niin, mistä se kuuluu? Suusta vai siitä reijän omistajasta vai siitä kiinni? Joka puolelta. Nyt tulee painava fisu. No vittu sun painava fitut. Ehu fisut. Ahven 360 grammaa. Tämä oli melkoisen painava vittu. Kyllä. No haisee ainakin samalle. Sori, en oo sipais, en oo haistelu ahveni, enkä kyllä tosiaan oikein itteänikään. Niin. Miehet tietää paremmin nämä asiat. No miehet onkin jotakin saatana pervoja. No rauhoitu nyt kärpänen, mikä vitu ADHD tolla on. Onko se tekee kuolemaa? Tuo ei tee mitään muuta kuin pornoa täällä mun ikkunassa. No paneeko sen muka? No ainakin se nylkyttää. Kärpäset ei nylkytä. Niillä vaan tulee se juttu esiin ja menee sinne toiseen juttuun ja se vaan menee silleen plup plup. Jussista biologian opettaja 2017. Kyllä. Sä oot niinku kilon Adea jäljes nyt. Ja Timo hei, koita ryhdistäytyy. No ei tuu mitään kalaa. Mulla on 3 kiiskeä. Vaiha paikkaa. Mä oon vaihdellut. Oon vaihdellut liian usein kuule niitä paikkoja. Ei pitää heti vaihtaa reikää. Et jos tätä reiästä ei tuu mitään ees paskaa, niin ei pitää vaihtaa toiseen reikään. Niin. Ää.
nyt se oli minä. Ettäs kehtasit. Okei, nyt mulla on 20 ahventa. Ja mulla käy, ne koet rauhoittua. Mulla on vaan 12 ahventa. Äs juu! Et saa terveydeksi. Voi kuule pieni pasuri, 51 grammaa. Ade vois kyllä koittaa sitä Gunbombersia, koska jos pelaa alle 2 tuntia, niin se voi palauttaa ja saa rahat takaisin. Nyt tulee iso fisu. Ahven 350 grammaa. Mun isoin on ahven 326. Mitä sinä Gunbombers pitää tehdä? Mun isoin 16. Gunbombers, siis no vittu katso se traileri. Minäkin on siellä. Sinä? Minäkin, jopa. Miksi oot siellä trailerissa? No, koska mä oon osallistunut kehitykseen. Saatana. Et kehtaat. Kulli. Ja taas tuli kala. Mistä näitä pikkupasuria nyt tulee? Sieltä vedestä. No eikö ne tulekaan puusta, saatana haaviin? Hihi. Olipas viehättävä ääni. Mm. Ja pienenee vaan, no voi pylly. Iso kala tulee. 225 grammanen affen. Vastatkaa ne perkele! Ei. Se on hyvä, kun sormet haisee omalle kalulle. Se on aina hyvä merkki. Jussi, lopeta se munasta kiinni pitäminen, tytöt kattoo oudosti. Ei täällä oo tyttöjä. Oispa. Nauttisitko tytöistä katselemassa sinun käsittelyäsi? Ehkä, en tiedä. Riippuu tytöistä. Fantasiat. Mm. Taas tulee iso kala. Ahven 229 grammaa. Vittu peli. Tai no ei ehkä. Ehkä mulla on mahdollisuus vielä olla voitoilla. Kuhan Timo voittais. Timon kuhan voittais. Ehkä sä mut voita. Ehkä. Riskillä mennään vielä loppuajaksi tasaiden kiinni.
Kauhea huutaminen tuolla alakerras, voi perkele. No mitä ne nyt huutaa siellä? No kun yksi ei ymmärtänyt vastataan, jos sä puhelimeen, sä oot edennyt moittia siitä, kun se vastasi koko puhelimensa, sitten se moitti siitä, kun se ei vastannut siihen ajoissa, ja on niin vaikeaa tämä elämä. Ei tarvii olla kuin yhdellä ihmisellä vaikeaa elämää, niin sitten se on kaikilla muilla vaikeaa. Näköjään. Seipi. Saaks täältäkin seipeä? Näköjään. Oho! Kiiski tuli. Ensimmäinen kiiski. Taas seipi, mitä helvettiä? Peräreikä on huonosti. Miksi ette puhu mitään? Älkää keskittykö näin kovasti. Okei. Okay. Hienoa Jussi. Noin sitä pitää. Tuota taitoa naiset sinussa arvostavat. Kyllä. Taas seipi. No nyt piisaa. Nyt. Vittu mä rage kuittaan. Mihin helvetin se paikka edes on? Ja se oli nuo lähellä, no ei mit. Meen silti pois. Perse kitaran kita. Perkele. Ei kun mikki pätki, toi kuulosti oikeesti. Tulee saatana ilmaa mahasta. Mitä se on? Se on röyhtäilyä. Tämä oli oikein hyvä peli. Mä tykkäsin kovasti. Et tykännä yhtä. Sen takia vaan tykkäsit kun voitit. Niin. Senkin rontti. Hyi tommosia voittajia. Niitä pitää vihata. Ei, mä voitin, mä olen ihana. No en tiiä siitä. Sut ilpalle! Okei. Mitä te kuulitte? Ne kuuluu vaan rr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 
ilmastakaa. Näet sitten joskus, kun kattat nauhoitusta. Niin. Sorry, mun äiti alakerrasta, että heitänkö mä sen Ilpolle tunnin päästä, ja mä sanoin, että joo. Aivan selkeä murska voitto. Print screeni, nuovaa. Paitti. No mitä sitten keksittäis? Jaa. Mitä? Ei
Ei oo väliä. Kello on vasta, ei mitään. Eihän sulle tuu naisseuraa tänään. No, en oo ihan täysin varma, mutta luultavasti ei. No, pitäkää nyt se klassinen kusiröökitauko. Okei. ERP. ERP klass.
Koli. Minkä se yksi katos? Ai Are vai? Niin. No vittu, se on jossain. Pese jotain kuppia kuitenkin. Vai pätkesköhän sillä? Se voi olla. Toisen nyt kyllä varmaan luultavasti takaisinkin jo. Tai ei tii. Kävi sulle kartsi. En tii. Eli käy. Katsotaan nyt. Ode, oliko nähnyt tuo viesti? No joo, mä katsoin, että se oli nähnyt. Internet Timo katkes. Uusi lähde. Uusi lähde. Monitori. Aloo. Kuuleko Ade? Paikalla. Hienoa. Tää kestää, että on todella, todella hidas netti tällä hetkellä. Se katkes näköjään äsken, kun mä kävin kusilla. Hienoa. Voi ristus. No niin. Liku. Voi vittu saatana. No niin. Nyt on serveri. Minä oon jo siellä. Loistavaa. Mä tiedän. Player limit 3, 0, 1, 4. Sitten kun mä saisin vielä lisättyä. Miksi Timo on edelleen Jorma? Jaa. Mistä toi Timo on lähtenyt? Samppa pro-pilkkikin varmaan. Voi ristus! Miksi mä koskaan edes kysyn sulta mitään? Oikeesti Timo, miksi mä kysyn sulta niin joo, pitäis varmaan sammuttaa toi se pro-pilkki. Naps.
Toimi, saatana. Roustingelingelingelingeling ja... Tuolla luvun minä tuosta vain haluaisin. No niin, olemmeko valmiita aloittamaan? Joo. Vittu, kun oli vaikeaa, saatana. Varoitan, tämän pelin aikana voi ilmestyä aivan saatanasti lagaamista sitten. Tämä on vaikea. On kuumita. No hei. Kummakki on niin kiimas, että liimautuu kroppaan kiinni. No kun mun nähty on sitä pornoa, missä on pulloharja kyseessä, niin sen takia valitsin se. Jaha. Jotakin hauskaa tulos siis. No en minä tiedä, onko tää hauskaa edes. Kumpikaan olisi hauskempi. No... Satana kärpäinen, tuo voi olla paremmin paikkaansa pitävä. No niin, olkaa hauski. Ei kirjoitella sillä kesken peliä, perkele. Ikkyy! Ei. Sinnehän se kaista menöökin. Niin. Tuo oli uusi kortti. Eikä muuten ollut, on ollut. Niin, mutta eka kertaa näin se. Arvasin. Mitä sä arvasit? Että sä valit tuon foliohatun. Jaha. Kulli. Nyt vittu tuo kärpäli, tai mä hajotan kaikki. Kyllä, kaikesta voi syyttää kameraa. Haista paska. Kamera. Kamera kuvaa kaiken, mitä et haluaisi sen kuvaavan. You are the Chargard. Niitä haistakaa, kuule. Valmiiks jo vittu. Onpa paskoja vastauksia. Joo. Ei ole oikein mitään täydellisiä tuon. Ei aina.
Nyt ampian helvettiin siitä. Ei tämä kyllä tyhmältä tunnu. Miltä tyhmä tuntuu? Reagoimattomalta. Mm. Vähän heikkoja vaihtoehtoja. Mee kotias! Niin. Mee kotias. Perkele. Mites kelle sano? Uutaa tuolla mun vanhaa nimeäni. No ei perkele! Aate, tuossa ollut niinku Timolla tuo kortti, mutta ei. Miksi pitää olla Timolla, koska Timolla on enemmän kuin mulla? Mutta koska Timo on kivempi kuin sinä. Niin mä oon ihan... Sillä on isommat kivekset kuin sulla. Mutta mulla on isommat tissit. No ei silloin mitään väliä. Mä tykkään pienistä. Mulla on pieni neen. Jee! Jussi te Betamäyrä. Mikä toi Väkänen ensi oli? Siitä en tiedä. Vitu viime viikko sit sämpylät, saatana. Jaha. Valikkaa nyt hyvin, niin mä oikein lemmin Timoa täällä, jollain lempinimellä. Kaunista. Lemmin nyt Timoa sitten. Tomaatti kuvaa enempi Timoa. Timo tomaatti. Timootti. Tomatiitti. Jee. Wiu. Silakka. Jahas. Timo Roastia. Tyhmiä vastauksia kaikki kyllä. No joko lauta. Eihän tästä ole mitään iloa. No tuo on hyvä. Konstipaatio. Tässä on niinku perjantai-päivä kuvattu hyvin. Voisi hakea ruuvipussia ja tissivaku. Ruuvivaku. Tissipussi. Tai pussitissi.
Jaha, mitäs niskasta löytyy? Jotain yllättävää. No, sanotaan nyt, että jos tuo toinen löytyy niskasta, niin se ei yleensä siinä vaiheessa käy enää lääkärissä. Niskasta löytyy morra. Voi helvetti, mun olisi ollut tähän aivan loistava. Voi saatana. Jaha. Nyt on kiva, nyt on kiva. Mä tein oikein tyhmän ratkaisun tässä. Koska toi ensimmäinen, tai en mä tiedä missä järjestyksessä teillä näkyy, niin koska toi yksi on niin nähty jo, niin mä otan tän. No haista, haista syyllä sitten. En haista, mutta kyrvän syyllä oot mies. Joo. Are, pervoile, älä enempää. Okei. Joo, joo. Ei huono, ei huono. Tuo on pare. No hei. Vittu karvanen satula tuoli. Missä kaikki Jari-aiheiset laput on? Niin. Niin. Miks mua hyljeksi tää? Tuo on rasistista. Rasisti. On uskempi. Rasimia. Ei ku rasismia. Rasimia. Niin, aina kun joku kaataa sen trukin, niin joku käy nyppäämässä. Jee! Yeah! Olen onnellinen. Ei sua hyljeksitä. Niin. No se oli vaan joku myötätunto. Piste. Mm. Voi vittu, mä teen itselleni nyt hallaa tästä. Just. No hei. Tästä ei sitten keskustella. Repiää paikat, niin kyllähän sieltä kuolee, kun verta turskua. Painava mutkainen käppyrä. Hauska toi pistetilanne, 969. Hehe. Radio Simpsia silloin, joskus. Onko se vielä? En tiedä. He. Mitähän mä ajattelin, kun mä tuokin kortin joskus tehnyt? Joo. Vittu, mulla olisi ollut tää hauska. Joo.
Siis Jussi, mitä vittua? Lusikka. Rautaa, saatana. Tässä viinissä vastuu selkeästi lusikka. Puronirja, voi vittu! Aluskatteet pitää huolen omistaa. Ei huono, eiköhän. Ei huono ollenkaan. No, kun on niin paskoja vaihtoehtoja. Nyt Kärpänen oikeesti, mä rupean ärsyttämään. No, se tapaa se! Kaadesta varmaan naurattaa enemmän tuu. Jee! Yeah! No en todella tapa, onko mä paskia. Mä en anna periksi sille. Olkaa kilttejä. Muuten on jo Mä en osaa valita. Sieltä tulee jotakin hauskaa. Ei oo varmaan mitään hauskaa teidän mielestä. Voi vittu. Mikä vitsi pokka? Ja mikä yhdistelmä vielä noissa vastauslapooski. Joo. No, mä olen meisselimiehiä. Ja sä oot nainen, hei. No shit! Rojakti. Onpas alentava. Servu, saatana, perhe. Yeah. Yeah. Oh yeah. Onpas uskonnollista ja puoli ja toisi. Mitä kannattaa pitää aina mukaan?
Se on hyvä, Jussi, että sulla on ne tärkeimmät mukana. Mm. Jussi, älä vie mun pilkkiä. Oi perhana. Konstipaatio. Se toi oli aivan loistava toi juoppa. Pankaa parastanne. Eli itse. Timo on säästellyt noita selkeästi. Eikö ne on just itseasiassa tuli tuohon? Ne tuuli. Sopivasti. Herkullinen ohjus. Fasani ohjus herkullinen. Nom nom. Mikäs teiltä nyt irtoo? Irtooks? Jeesuksen ananas, perkele. Kannattaa olla aina piilopulla. Ja piilopulla. Ei, ei. No, avokyrpä sitten. Joo! Eikö se ollutkaan Jussi, perhana? Minkä takia te edes haluatte pelata mun kanssa, jos te haluatte vaan pelata toista keskenänne? Eikö sulla ole kavereita? Yritetään arvata, että kumman se on tossa samanlainen kuin edes... Ja aha, mitä, että mulla ei ole kavereita? Onhan mulla. Ei oo. Oo, enemmän kuin sulla.
Ei ollut teillä käynyt, teillä käynyt pulloja. Jaha. Tätä toista ei Piltemasta varmaan saa. No mistä sä tiedät? Jahas. No hitto, mulla olisi ollut tää hauska. Oispa mullakin. Joo. Tällä saat naisia. Raastatkaa Jussi nyt. Vitu kurpissa. Sinne hyvä sana turha. Yks vitu tissi. Aha. Oi. Perhä. Mitä? Mun mielestä se sopii siihen ihan hyvin. Jaha. Jussi kuulostaa niin hauskalta, kun se nauraa. Jahas, mikäs tappaa talossa ja puutarhassa? Kyllä on kiva. Jumalauta, Santeri. Pois mun puutarhasta. Ei, väärä vastaus. Mä voin kuvittaa, kun Santeri huaulikon kanssa. Kuulman trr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 
No. Ja keskivittu aina hyvä. Jussi päättää voittajan. Ai ai. Joo, tuota mä en laita. Huonoja vastauksia. Oikein. Ei ole oikeaa päätöstä olemassakaan. Mutta tuota... Hyvin vaikea. Mitä tuo? Yes. Hyvä Timo! Timo! Uutta! Miu miu!
Mitä uutta vai? Juu, uutta. Okei, uutta. Mä hain vaan pikaisesti mun sapuskat tuolta alakerrasta. No sinä se on sapuskat. Mulle menee ehkä puoli minuuttia, jos sitäkin. No, se on pitkä aika se. Ko, ne, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista, kolmetoista, neljätoista, viistoista, kuustoista, seitsemäntoista, kahdeksantoista, yhdeksäntoista, kaksikyt, Perhää jää vielä 4 sekuntia, vielä varaakin. Mä sanonkin, että maksimissaan, hei. Saatana kehtos, niin ota piste perkele. Minä! Juu! Hirveen naputus kuulu. Jussi on jonkin puutteessa. Nom nom nom. Joo, kukapa ei olisi. Hei. Se olikin Santerin tärisellä käsi. Nam nam nam. Ja suksin nuo vaan. Jahas. Ja kaipa se on. Melko söpä peruna. Tuo. Nam nam.
perhän, mulla ei ku 5 tupakkia enää tälle päivälle. No. Oli tulista. Tulista. Oh, ei vittu, sillä oli iso ruuvimeisseli. Enellä, sitä mä en kerro. Se oli minun se ruuvimeisseli. Ruuviku oli komea meisseli. No niin. No niin. Toisen tiedän, toista en, joten... No voi... Perkele! Timo, älä on niin huono häviäjä. Yeah. Napu, tiki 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 bomba totta. Mieluummin olisi tuota yksi vitun kiiski. Vitun kaasupullo on kettä kahvinkeini. Ne. Höh, soropi, jos sulla on mustaa, perkele. Roastataan Timo. Timo on ihan hyvä lavana. Pitäisköhän sitten tämän pelin jälkeen yrittää oikein suihku? Yrittää. Jaa. Mun pitää ainakin heittää tän pelin jälkeen äiteä tonne jonnekin helvetin vittuun. Mikähän peli mun nyt pitää ladata? Plankit käyttöön, wiu! Nyt jumalauta, saatana kärpäänen!
shaveri. Vinkistä, Timo. Naiset on niin karvasia. Ja pehmeitä. No sekin. Nenäni vuoto kunniaa. Jee! Wiu! Nenäni vuotaa kunniaa. Jee! Wiu! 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 Mitä tapahtuu? Jaa. Ai niin joo. Hopi hopi. No pani jo. Mä ne huomannut, että se oli 2 viivaa. Perkele. No. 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 Jussilla kestää. En paino jo. Kyllä se tuo soi jolla laittan. Mm. Se on se Ari, joka jumittaa siellä. Jussilla kestää. Ei kestä edelleenkään. Ollu jo jonkun aikaa senkin omat tuossa näkyvissä. Niin. Jonkun mä jumitin tuossa niinku täysin, jaa, pitää toinenkin, mutta Ade ei oo. Ade jumittaa. Ade jumittaa. Minä jumitin, sitten Ade jumittaa. Niin, perkele. Naisten syy taas. Hiljaisuudesta päätellen putosko. En tiedä. Joo, ei kun jaa, ei. Mitä sittenkään? Skippasko se? Joo. Minä ainakin oon. Charcardi. Taisi Aade pudota. Luultavasti. Jep. Joo. Veri katkesin. Ui. Justiin tuli takaisin, kun katkes peli. Perkele. Error täällä. No vähän kuulostaa kivalta kyllä ääni. Kuulostaa errorilta koko muija. Kliks. Kuuluu sulta, mutta... Jep. Mitähän streamiä sit alkaas pian kattomaan? Jaa. Meikäläisen streami varmaan loppuu aika pian.
ottaa huomioon, että tyypit tippuu ja plö. Joo. Se on varmaan melko lailla vähän näköjään siinä kerran, kun tuolla rupeaa tuo netti takkuulemaan. En tiiä, kai se pois kuittia ja ruveta syömään kunnolla pitkästä aikaa. Joo. Joo. No, katsellaan huomenna. Juu. Joo, mo. Mo.